Eli kyberrikostorjunnan tehtäväkenttä jakaantuu tutkintaan, tiedusteluun ja rikoslabran toimintoihin. Meille tänne rikostekniseen laboratorioon tulee erityisesti sellaisia vaativia tietoteknisiä näytteitä. Eli ne on esitutkintaviranomaisen toimittamia todistuskappaleita. Jos jonkunnäköinen niin kuin tutkittava laite on tosi pahasti vaurioitunut, palanut tai kastunut ja siitä onnistutaan vielä saamaan se data ulos, niin kyllä tällainen on niin kuin sellainen, mistä tulee hyvä fiilis. Suomessa on tämä poliisi, tullin, rajavartiolaitosmalli ja siinä ollaan tietysti aktiivisesti mukana. Sen lisäksi tietysti suurin osa kyberrikoksista on kansainvälisiä, eli meillä on suurimmat kumppanit on Europol ja sitten USA ja FBI.